tosiaan lyhyttä katsausta digitaalisuuden painopisteeseen Erasmus Plus-ohjelmassa ja Euroopan solidaarisuusjoukot-ohjelmassa. Meitä on täällä matkakavereina nyt sitten tälle hetkelle suunnittelija ja digitaalisen nuorisotyön asiantuntija Juha Kiviniemi tuolta Verkestä ja digitaalisen nuorisotyön osaamiskeskuksesta ja minun kollega ohjelma-asiantuntija Mari Pohjola Opetushallituksesta ja minä olen vastaava asiantuntija Sari Turunen-Zwinger myös Opetushallituksesta. Ja meillä on mahtavaa live-kuvittajana tässä sessiossa Linda Saukkorauta Redan Oy:stä. Ja tätä live-kuvitusta tosiaan syntyy koko session ajan ja sitä voi seurata Lindan videokuvan välityksellä. Tuossa chatissa on siihen sitten tarkempaa ohjeistusta, jos haluatte kiinnittää sitä isompaan kuvaan. Ja samoin kuin tuo alkumatkan ohjelma, niin tämäkin sessio tallennetaan myös, jos joutuu sitten vaikka poistumaan kesken, niin pääsee sitten katsomaan myöhemmin loppuun asti. Mutta sen pidemmittä puheitta lähdetään liikenteeseen ja tosiaan Erasmus Plus ja Euroopan solidaarisuusjoukot-ohjelmat on tällä uudella ohjelmakaudella entistä osallistavampia, vihreämpiä ja digitaalisempia. Se nyt ei ole varmaan enää tässä vaiheessa päivää kenellekään yllätys tai tässä vaiheessa vuottakaan. Nämä painopisteet esitellään ohjelmissa omina kokonaisuuksinaan, mutta todellisuudessahan ne linkittyy hyvin vahvasti eri tavoin toisiinsa. Voivat linkittyä ja mennä sujuvasti niin, että esimerkiksi entistä laajempi osallistujajoukko voi päästä osalliseksi hanketyöstä johonkin vaikkapa etäyhteyksin toteutettavaan hanketoimintoon. Mutta mistä tämä laajemmasta eurooppalaisesta keskustelusta tai viitekehyksestä tämä digitaalisuuden painopiste nousee, Mari? Joo, eli tässähän on tosiaan tämän digitaalisuuden painopisteen taustalla on tämmöinen digitaalisen koulutuksen toimintasuunnitelma, joka on siis tämmöinen EU:n poliittinen aloite, jonka tavoitteena on siis tukea jäsenvaltioiden koulutuksen siirtymistä digiaikaa. Ja tämä on tosiaan nyt tänä vuonna laadittu tämä toimintasuunnitelma ja tämän laatimisessa on hyödynnetty myöskin komission tämmöisellä avoimella kuulemisella kerättyjä kokemuksia tämän koronapandemia-ajan koulutuksesta ja opetuksesta. Ja tämä kuuleminen viimeistään toi tosi selvästi esiin sen, että eurooppalaisten koulutusjärjestelmien tai koulutusjärjestelmän on vastattava tämän meidän digitaalistuvan yhteiskunnan vaatimuksiin ja että sekä koulutuksen järjestäjien digitaalisia valmiuksia että sit myös oppijoiden ja opettajien tämmöisiä digitaalisia taitoja on tuettava. Ja tämä toimintasuunnitelma pyrkii vastaamaan näihin digitaalisuuteen liittyviin tarpeisiin erilaisilla toimilla. Ja nämä toimet voidaan jakaa oikeastaan niin kuin 2 strategisen painopisteen alle. Ja ensimmäisessä painopisteessä on tavoitteena kehittää tehokkaita digitaalisia koulutusekosysteemejä, eli tarkoituksena olisi tukea oppilaitosten valmiuksia ja ymmärrystä siitä, että miten niin kuin digitaaliteknologian tarjoamia mahdollisuuksia voitaisiin hyödyntää koulutuksessa ja opetuksessa. Sitten tämä toimintasuunnitelman toinen painopiste liittyy siihen, että pyritään kehittämään tässä tämmöisessä niin kuin digitaalisessa muutoksessa tarvittavia taitoja ja osaamista, eli pyritään lisäämään digitaalista ymmärrystä ihan kaikilla yhteiskunnan tasoilla niin, että sekä tuettaisiin perustason digitaalista ymmärrystä, että myöskin sitten korkeimman tason digiosaamisen kehittymistä. Eli tosiaan tällainen laajempi eurooppalainen viitekehys tällä painopisteellä on, mutta miten tämä kaikki sitten ihan tarkalleen ottaen näkyy Erasmus Plus ja Euroopan solidaarisuusjoukot ohjelmien eri toiminnoissa tai millä tavalla nyt näiden painopisteiden toteutumista näissä ohjelmissa sitten tuetaan? Haluaisitko Sari kertoa tarkemmin siitä? Joo, tässä oli tosiaan, kuuntelin Sofia Eriksson Watershootin puhetta alussa, niin hän kyllä kiitettävästi toi just nämä samat näkökulmat esille, ja jos mennään sitten vielä vähän sinne syvemmälle, että mitä näissä molemmissa ohjelmissa, niin ainakin nämä 4 sieltä nyt nousee vahvasti. Niin ensinnäkin tämä ohjelma tai nämä ohjelmat tukevat eri tavoin juuri tätä osallistujien digitaitojen kehittymistä, niin kuin sä sanoit tuossa, että se on todella tärkeä tavoite.
Se voi olla niin, että se taitojen kehittäminen on jonkun hankkeen, sen hanketoiminnan ihan se pää- ja keskeinen tavoite, hyvin erilaisin menetelmin, metodein. Tai sitten se voi olla niin, että osallistujien taidot, digitaidot kehittyy siten, että käytetään näitä erilaisia uusiakin digitaalisia välineitä ja työkaluja välineenä siinä työskentelyssä, samalla kun työskennellään ehkä sitten ihan jonkun toisen aiheen parissa, mutta siinä samalla opitaan ja kasvatetaan niitä omia taitoja. Ja se on niin kuin nyt jo havaittavissa tässä lyhyelläkin aikajaksolla, niin kuin nyt tämän pandemian aikana, että tämmöinen tuettu hanke voi mahdollistaa sellaistenkin uusien IT-välineiden kokeilu, johon ehkä muuten olisi mahdollisuutta oppilaitoksessa tai toimijajoukossa. Ja tavoitteena on tosiaan saada digitaalisen muutoksen mukaan ihan kaikenikäiset oppijat varhaiskasvatuksesta senioreihin, opettajat ja kouluttajat, nuorisotyöntekijät ja nuoret. Me palataan näihin digitaitoihin vielä tässä sessiossa vähän tuonnempana Juhan puheenvuorossa. Mutta sitten toiseksi me nostettiin tähän, että ohjelma edistää näitä virtuaalisia oppimisia tai virtuaalista oppimista osana liikkuvuusjaksoja, niin kuin Sofiakin mainitsi tämän blended learning näkökulman, niin että tämmöinen monimuoto-oppiminen mahdollistaa sen, että verkko-oppiminen ennen tai jälkeen tämän perinteisen liikkuvuusjakson täydentää sitä ulkomaanjaksolla tapahtuvaa oppimista ja voi tällä lailla vahvistaa ja syventää sitä oppimiskokemusta. Ja näitä monimuotoliikkuvuuksia ja niiden niin kuin virtuaalisia jaksoja ja virtuaalisia toteutuksia varmasti alkaa syntymään eri sektoreilla ja eri aloilla hyvinkin niin kuin erilaisia, ja näitä mielenkiinnolla varmasti sitten jaetaan ja seurataan. Sitten kolmanneksi ohjelmassa kannustetaan hankkeita hyödyntämään enemmän virtuaalista yhteistyötä ihan hankekumppaneiden kesken siinä sellaisessa yhteistyössä. Esimerkiksi meidän selvitysten mukaan pandemia-aikana kumppanuushankkeissa hankekokouksia pakonkin edessä muutettiin virtuaaliseen ympäristöön sopivemmaksi hyvin paljon. Ja se kokemus antoi osoituksen siitä, että tietyt perusasiat hoituu ja osa yhteistyöstä tulevaisuudessakin voi sujua tehokkaasti myös virtuaalisesti, kunhan se etätyöskentely suunnitellaan hyvin ja kaikilla osapuolilla on siihen sopivat välineet ja mahdollisuudet. Ja tällöin myös sitten mahdollistetaan, että entistä suurempi joukko voi osallistua tällaisiin ja myös matkustaminen ei välttämättä ole sitten niin suuressa osassa siinä työskentelyssä. Toisaalta täytyy sitten sanoa, niin kuin tuossa aiemminkin, että myös pandemia-ajan kokemukset osoitti sen, että osa yhteistyötä puolestaan sitten, kuten esimerkiksi ideointi, suunnittelu, kulttuurinen oppiminen, ne voivat onnistua paremmin silloin, kun työskennellään ja kohdataan kasvotusten siinä aidossa vuorovaikutuksessa. Ja uskon, että jatkossa niin kuin näitä eri tapoja niin kuin sen tarpeen mukaan voidaan entistä helpommin yhdistellä. Ja neljänneksi sitten ohjelmassa tuetaan erilaisten eurooppalaisten alustojen ja työkalujen käyttöä. Ja eTwinning esimerkkinä, tässä nyt muutamia mainitakseni, niin eTwinning on jo koulumaailmassa hyvin tuttu työväline, vuosien ajan mahdollistanut hienoa yhteistyötä yleissivistävän ja ammatillisenkin koulutuksen toimijoille. EPAlle puolestaan on aikuiskoulutuksen osaajia yhteentuova alusta. Ja sitten uusin työkalu on tällainen Selfie, itsearvioinnin työkalu. Siinä tämän Selfie-työkalun kysymysten avulla oppilaitos voi arvioida, kuinka hyvin se hyödyntää erilaisia digitaalisia teknologioita ja oppimisessa ja opetuksessa. Ja tämä voi auttaa sitten koulun suunnittelutyössä ja kehittämisessä. Ja nyt kun puhuttiin sitten tuossa näiden prosessien digitalisoinnista, niin tiedän, että teillä korkeakoulupuolella, Mari, ollaan jo pitkällä siinä, että Erasmus-liikkuvuudet ja niiden dokumentaatio, tai siis oikeastaan liikkuvuuksien dokumentaatio on siirtymässä paperimuodosta digitaaliseen muotoon. Mitä sä voisit tässä vaiheessa ehkä todeta ja kertoa meille tästä paperittomasta Erasmuksesta? Joo, tosiaan tämä paperiton dokumentaatio on korkeakoulupuolella aika ajankohtainen aihe. Toki tuo digitaalisuus näkyy korkeakoulujen näissä Erasmus Plus-toiminnoissa hyvin monella eri tavalla, mutta yksi ehkä tosiaan tähän mennessä näkyvimmistä asioista on ollut tämä liikkuvuuden hallinnon digitalisointi. Ja tässähän on taustalla myöskin Sofian alussa mainitsemassa puheenvuorossaan tai antamassaan puheenvuorossa mainitsema tällainen EUn eurooppalainen opiskelijakorttialoite.
Ja tässä aloitteessa tavoitteena on siis se, että siinä pyritään digitalisoimaan ja myöskin yksinkertaistamaan tätä liikkuvuusprosessia sekä opiskelijoiden että myös sitten korkeakoulujen näkökulmasta sekä mahdollistamaan vielä tämmöinen opiskelijoiden sähköinen tunnistautuminen ja tietojen siirtäminen korkeakoulujen välillä. Ja nimensä mukaisesti tässä aloitteessa myöskin sitten kehitetään tämmöistä niin kuin yhteistä eurooppalaista opiskelijakorttia. Ja mitä tällä nyt sitten ihan konkreettisesti tavoitellaan, niin on ihan niin kuin konkreettisena esimerkkinä sitä, että alkaen ihan siitä, kun opiskelija lähtee etsimään tietoa potentiaalisista vaihtokohteista ja sen jälkeen sitten oman kotikorkeakoulunsa kautta hakee vaihtoon sinne kohdekorkeakouluun aina sitten sinne asti, kun se opiskelija on sitten vaihdon jälkeen palannut takaisin kotimaahansa ja saa sitten sen vaihdon aikana suoritetut opinnot hyväksiluettua omaan tutkintonsa, niin ihan kaikki tässä prosessissa tapahtuisikin digitaalisesti ja kokonaan ilman paperia. Ja luonnollisesti tässä on paljon työtä edessä, mutta tätä kohti tosiaan niin mennään. Ja tämän aloitteen puitteissa tapahtuvaa tätä hallinnon digitalisointia on edistetty jo pitkään kansallisesti ja Euroopan tasolla. Ja niinpä sitten tähän liittyvät työkalut ja rajapinnat alkaa olla teknisesti jo aika pitkälle valmiita. Ja esimerkkinä voisi mainita vaikka tämän Erasmus Plus-appin, jota tosiaan opiskelijat voi jo tällä hetkellä hyödyntää eri vaiheissa vaihdon aikana. Eli nyt siis tosiaan lähestytään täällä korkeakoulukentällä jo ihan niin kuin konkreettista käyttöönottoa, ja tämä kuluva lukuvuosi on korkeakouluille tosi jännittävää aikaa ja on tällaista niin kuin siirtymäkautta kohti tätä tämmöistä digitaalista liikkuvuuden hallintoa. Ja vaikka tällä hetkellä nyt tämä koskettaa lähinnä korkeakoulukenttää, niin selvää on se, että komission suunnitelmissa on kyllä tämän paperittoman liikkuvuuden dokumentaatio ja hallinnon ulottaminen myöskin sitten muille koulutuksen sektoreille tulevaisuudessa. Mutta nyt me ollaan ehkä toivottavasti kaikki saatu jonkinlainen kuva siitä, että mitä Erasmus Plus ja Euroopan solidaarisuusjoukot ohjelmien tämä digitaalisuuden painopiste tarkoittaa. Ja seuraavaksi me sitten kuullaan lisää tuolta digitaalisen nuorisotyön asiantuntija Juha Kiviniemeltä, että miten he erityisesti nuorisotyön kentällä sitten näitä asioita lähestyvät. Mutta vielä ennen kuin päästetään Juha ääneen, niin me toivottaisiin kuulevamme myöskin teidän osallistujien kommentteja näihin käsiteltyihin aiheisiin. Eli seuraavaksi pyydettäisiin teitä vastaamaan pariin kysymykseen tämmöisen Mentimeter-työkalun avulla. Ohjeet löydätte tuosta dialta, eli jos teillä on siinä esimerkiksi kännykkä lähettyvillä, niin sitä kannattaa tässä hyödyntää ja tuonne menti.com-osoitteeseen sillä siirtyä ja tuolla mainitulla koodilla pääsette sitten näihin kyselyihin käsiksi. Ja sillä välin kun etsiydytte sinne oikeaan osoitteeseen, niin mä vaihdan ruudun jaon ja myöskin siellä seuraavalla ruudulla sitten on tuo koodi näkyvissä, eli älkää ihmetelkö, jos se nyt tästä katoaa hetkeksi. Näin. Eli nyt mulle näkyykin jo täältä, että sinne selvästikin moni on jo päässyt sinne alustalle. Eli teille tosiaan pitäisi tämä kysymys siellä Mentimeterissä näkyä ja sieltä pitäisi päästä klikkailemaan sitten näitä digitaalisuuden osa-alueita teidän mielestä tärkeysjärjestykseen. Ja siinä nyt näkyy, että ensimmäisenä tällä hetkellä olisi tuo paperiton Erasmus Plus-hallinto. Ja tulokset siinä sitä mukaan elää, kun te sinne niitä vastauksianne klikkailette. Mutta tässä vaiheessa oikeastaan voisin kutsuakin sitten Juhan stagelle. Eli Juha, mitä ajatuksia nämä liikkuvat vastaukset tässä ruudulla sinussa herättää? Joo, kiitos. Ihan vielä ei pysty reagoimaan tuohon järjestykseen, kun se elää koko ajan. Ei ole hirveän yllättävää, että paperiton Erasmus Plus-hallinto on ykkösenä. Totta kai kaikki me, jotka joskus ollaan haettu jotain hankkeita tai muuta, niin kyllä se, että kaikki mahdollinen tämmöinen hallinnollinen saada, niin mitä paperittomampana se toimii, mitä joustavammin se toimii digitaalisessa maailmassa, niin kyllähän se helpottaa meidän elämää aivan älyttömästi. Musta on hirveän mielenkiintoista, miten nuo painopisteet ikään kuin leikkii toisessa kanssa ja miten ne painopisteet toisaalta tukee toisiaan.
Nämä on kaikki näkökulmia samaan ilmiöön, eli digitaalisuuteen. Siinä mielessä heijastelee mielenkiintoisesti mun mielestä nuorisotyön kenttää, että jos puhutaan vaikka tuosta, mikä tokana nyt tällä hetkellä on tuo nuorten digitaitojen tukeminen, niin silloin puhutaan siitä, että millaisia valmiuksia tuetaan nuorten elämässä näiden esimerkiksi nuorisovaihtojen tai muiden Erasmus- ja solidaarisuusjoukkojen projektien avulla. Eli millaisia valmiuksia nuoret pystyy kehittämään. Toisaalta tuo paperiton hallinto on sitä meidän sisäistä toimintaa, miten digitaalisuus tukee sitä, että me toimitaan entistä tehokkaammin, koska totta kai mitä tehokkaammin me toimitaan, niin sitä enemmän se tarkoittaa myös Erasmus Plus-ohjelman rahaa, mikä on suoraan siihen nuorten toimintaan, että sitä ei valu siihen meidän hallintoon. En väitä, että sitä olisi tarpeettomasti tähänkään mennessä valonnut, mutta kaikessa on varmasti kyse siitä, että käytetään rajallisia resursseja mahdollisimman fiksusti. Toi virtuaalinen oppiminen ja tämä monimuoto-oppiminen on mielenkiintoinen näkökulma, joka on nyt tietysti tämän pandemian myötä noussut arvaamattomaan, ja sitä on varmasti se on saanut isoa profiilin nostoa ikään kuin siitä, ja sen mahdollisuudet ehkä nähdään aiempaa paremmin. Se on mielenkiintoista nähdä, että mitä siitä tulee. Yksi tärkeitä läpileikkaavia asioita Erasmus Plus-ohjelmassa ja myös tämän ohjelmakauden edeltäjissä on kuitenkin ollut se, että miten tullaan avoimemmiksi tai miten nuoret tulee avoimemmiksi uusille kulttuureille. Ja virtuaalisissa nuorisovaihdoissa on tietysti tietyllä tapaa ehkä rajallinen mahdollisuus siihen, että miten osalliseksi siitä toisen maan kulttuurista pääsee. Mutta toisaalta virtuaaliset vaihdot taas mahdollistaa todennäköisesti sen, että pystytään järjestämään paljon matalammalla kynnyksellä niitä vaihtoja. Ja siinä on ihan valtava potentiaali, miten virtuaalisten vaihtojen toteuttaminen ja verkon erilaisten mahdollisuuksien hyödyntäminen, niin millä tavalla se voi tehdä entistä saavutettavampia oikeastaan kaikista Erasmus Plus-ohjelman osa-alueista. Ja sitä ei kannata yhtään väheksyä, että millaisia asioita voidaan verkonkin yli toteuttaa. Toi on tällä hetkellä matalimpana toi erilaiset eurooppalaiset alustat ja työkalut. Sekään ei toisaalta hirveästi yllätä. Toi on semmoinen, mitä nuorisopuolellakin ollaan paljon pohdittu, että luodaanko omia työkaluja vai käytetäänkö esimerkiksi kaupallisten toimijoiden olemassa olevia työkaluja. Puhutaan sitten kommunikaatiovälineistä tai tiedon arkistoinnin välineistä tai esimerkiksi meidän oman työn organisoinnista. Ja kaikissa on tietysti puolensa. Tämmöiset julkisilla rahoilla rahoitetut työkalut, niin niillä on aika hankalaa aina kilpailla isojen kaupallisten toimijoiden kanssa. Mutta se plussapuoli on siinä, että silloin kun ollaan siinä omassa ympäristössä, niin silloin me tietenkin ollaan kontrollissa itse myös siitä ympäristöstä. Ja on aivan selvää, että esimerkiksi rahoitukseen liittyvä byrokratia, se täytyy kulkea nuoriso-ohjelman sisäisissä kanavissa. Sitä ei voida laittaa jonkun ulkoisen toimijan alle, vaan semmoiset asiat täytyy olla ihan täysin kontrollissa. Mutta se taas, miten projekteja juoksutetaan, niin siinä on esimerkiksi aika paljon arvovalintoja tehtävänä, että onko parempi käyttää niitä omia työkaluja, jotka on ehkä vähän kankeampia, joihin meidän täytyy nuoret saada ensin niiden työkalujen piiriin, vai käyttää jotain olemassa olevia työkaluja. Mun täytyy puuttua tähän esimerkkiin tästä selfie-työkalusta. Tämä on hirveän mielenkiintoinen, koska tämä on tuolta koulutuspuolelta tämä itsearviointityökalu, mutta nuorisopuolella ihan yhtä lailla pohditaan tällä hetkellä todella paljon sitä, että miten omia digitaalisia taitoja pystytään paremmin arvioimaan ja miten pystytään myöskin digitaalisen nuorisotyön vaikuttavuutta esimerkiksi arvioimaan. Musta tuntuu, että aika paljon me kamppaillaan samojen kysymysten äärellä niin nuorisopuolella kuin koulutuspuolellakin. Ja loppupeleissähän nuoriso-ohjelmien molemmilla puolella ne nuoret on meidän kaikkien kanssa
ne samat nuoret, tai ne osallistujanuoret on ihan samoja osittain. Niin tässä voisi ehkä miettiä, että voisiko nuorisoala ja opetussektori, koulutussektori myöskin tehdä entistä enemmän yhteistyötä näiden kanssa, koska selkeästi samoissa tematiikoissa pyöritään. Tässä on toi digitaalinen tukeminen on kakkospainopisteenä. Meillä taisi olla toinen mentikysymys nimenomaan tähän digitaalisiin taitoihin liittyen, koska näitä on määritelty eurooppalaisittain ja myöskin kansallisesti näitä digitaitoja. Mutta jos puhutaan digitaalisista perustaidoista, niin se on tietysti arvovalinta, että mikä on kaikkein tärkein digitaalinen perustaito. Vastatkaa kysymykseen, niin mikä on teidän mielestänne oikea vastaus. Nyt olisi todella hämmentävää, jos kaikki vastaisi saman. Se olisi ehkä päivän isoin yllätys. Odotellaan pieni hetki, että vastauksia kertyy. Kaaviossa hahmottuu aika selkeästi isona pompsina toi informaatio- ja datalukutaito. Se ei ole hirveän yllättävää, jos ajatellaan, että millaisien ilmiöiden kanssa globaalisti ollaan viime vuosina pyöritty. Puhutaan ekstremismin lisääntymisestä ja valeuutisten ja muuten vaan harhaanjohtavan tiedon yleistymisestä. Ja se on ihan valtavan iso kysymys, että miten voidaan vahvistaa oikeastaan kaikenikäisten kansalaisten valmiuksia suodattaa ja arvioida sitä kaikkea tietoa, mikä on saatavilla. Yksi isoimmista digitalisaation mukanaan tuomista asioista on tiedonvälityksen murros. Kaikki pystyy periaatteessa tuottamaan samalla viivalla tietoa verkkoon, ja se aiheuttaa ihan valtavat paineet yksilön ja kansalaisen kyvylle arvioida sitä tiedon lähdettä ja sen tiedon luotettavuutta. Ja tämä on mielenkiintoista, että voi ajatella ohjelman kannalta ja meidän käytännön toiminnan kannalta oikeastaan kahdella tapaa. Me voidaan ottaa tämä informaatio- ja datalukutaidon vahvistaminen, sitä voidaan ottaa vaikka niin kuin nuorisovaihdon tai nuorten osallisuushankkeen sisällöstä, koska se on ihan hirveän tärkeä asia esimerkiksi yhteiskuntaan osallistumisessa, niin se, että pystytään hakemaan tietoa sen oman vaikuttamistoiminnan tueksi, niin se on ennakkoedellytyksenä sille, että pystyy yleensä vaikuttamaan siihen ympäröivään yhteiskuntaan. Ja toisaalta se liittyy limittäin tosiaan kaikkiin oikeastaan ohjelman painopisteisiin, nuorten osallisuuteen ja ympäristöönkin, miten voidaan tuottaa oikeaa tietoa siitä, että mihin suuntaan ympäristön tila on menossa. Eli kaikki tämä liittyy siihen informaation hallintaan. Se liittyy toisaalta nuorten elämään tosi monipuolisesti. Kaikki se informaatio siitä, että mistä löytää ne omat heimonsa ja mistä löytää ne omat viiteryhmänsä. Vaikka kuka tahansa meistä muuttaa uuteen kaupunkiin töihin, niin me tarvitaan jo digitaitoja siihen, että me löydetään tekemistä siitä uudessa kaupungissa, tai me löydetään ne tyypit, jotka harrastaa samoja asioita kuin me, jotta me voidaan vapaa-ajalla myös löytää ne omat heimomme. Mä jopa argumentoisin, että kyse on digitaalisissa perustaidoissa, oikeastaan kaikissa näissä on kyse digitaalisista elämäntaidoista siinä mielessä, että kaikki näitä tarvitaan, jotta me voidaan ihan vain olla ihmisiä ja elää yhteiskunnan jäsenenä, niin kaikki näitä perustaitoja tarvitaan. Tuolla isona kakkosena on viestintä ja yhteistyö. Samalla tavalla oikeastaan liittyy tämän päivän työelämään, liittyy opiskeluun, liittyy elämiseen ja olemiseen yleensä ottaen. Liittyy nuorten kohdalla erityisesti siihen, että jotta nuori pystyy ilmaisemaan itseään ja tuottamaan oman äänensä kuuluviin joko hevimmässä yhteiskunnallisessa keskustelussa tai ihan vaan siinä jokapäiväisessä elämässään, niin se tarvii jollain tavalla tarvii noita viestintätaitoja, ja usein esimerkiksi vaikuttamistoiminnassa niistä on aika vaikea tehdä yksin, se vaatii silloin myös niitä yhteistyötaitoja. Ja nämä kaikki totta kai liittyy työelämään. Kolmanneksi isoimpana tuossa on selkeästi tuo ongelmanratkaisu, ja tuo on ehkä semmoinen, mikä on, sanoisin, että on
kaikessa tällaisessa niin kuin digitaalisuuteen liittyvässä kasvatuksessa on se sitten opetuspuolella, formaalisessa kasvatuksessa tai non-formaalisessa kasvatuksessa nuorisotyön kentällä, niin se ongelmanratkaisutaitojen kehittäminen ja se, että nuori luottaa siihen, että se pystyy ratkomaan eteen tulevia ongelmia, on ne sitten teknisiä, on ne sitten sosiaalisia, on ne mitä tahansa, niin se vahvistaa kaikista parhaalla tavalla sitä, että nuori pystyy omassa elämässään jatkossakin pärjäämään ja jatkossakin suoriutumaan, koska me ei voida täsmänä kouluttaa ja vahvistaa sellaisia taitoja, joita me ei tässä vaiheessa vielä tiedetä välttämättä, mitä nuori tulevaisuudessa tarvitsee. Niin silloin se, mitä me voidaan tehdä, on vahvistaa nuoren kykyä pärjätä yllättävissä tilanteissa ja ratkoa niitä ongelmia yhteistyössä oman sen heimonsa ja viiteryhmänsä kanssa. Se jeesaa varmasti tässä. Mites opetushallituksen kumppanit, onko meillä chatissa kysymyksiä, mihin vielä ehditään vastaamaan? Joo, siellä on Satu Lohiniva nostanut, että uuden Erasmus-ohjelmakauden digitalisaation vaatimukset ainakin korkeakoulutuksen osalta tarvitsee myös meidän työntekijöiden digitaitojen tukemista. Että se on aivan totta, että yhtä lailla olemme siinä samalla linjalla. Kyllä. On toisaalta kyse siitä, että meidän täytyy vahvistaa koko sen kasvattajakentän digitaalisia valmiuksia. Toisaalta ihan niin kuin taitojen kannalta, mutta toisaalta myös ymmärrysten kannalta. Mä pidän, että hirveän monessa kun puhutaan digitaalisista kompetensseista, niin se sisältää sen niin kuin taidon lisäksi myös semmoinen niin kuin tiedot ja asenteet komponentin, koska se tuo jotenkin sen, miten me suhtaudutaan digitalisaation ilmiönä ja miten me ajatellaan sitä nuoren elämän kannalta mahdollisimman kokonaisvaltaisesti, niin sekin kantaa jo pitkälle, vaikka meillä ei itsellämme olisi hirveän vahvoja digitaalisia taitoja. Silläkin pääsee tosi hyvin alkuun. Joo, ja sitten tuossa on Jari Alanko nostanut näkökulmaa, että kun korostetaan tätä digitaalisuutta, niin on ohjelmatasolla niin on vähän ällistyttävää, että hakemukset tietyissä keskitetyissä hauissa tehdään edelleen samanlaisille Word-dokumenteille kuin 90-luvulla, että hitaasti, mutta varmasti isot laivat kääntyvät. Ja tuli tästä mieleeni tämän aamun Helsingin Sanomien, vähän tähän linkittyen Helsingin Sanomien pääkirjoitus myös sitten niin kuin näihin digitaitoihin liittyen ja erilaisiin käyttöliittymiin ja niiden niin kuin sujuvuuteen ja muuhun, että kyllähän tämä on asia, joka on niin kuin vyörynyt sellaisen niin kuin vyöryaallon lailla, että yhtä lailla niin kuin varmasti on monella hatuissa pitelemistä. Mutta sitten siellä vielä Laura Ahonen, että luova ongelmanratkaisukyky, kriittinen ja analyyttinen ajattelu, kyky argumentoida ja esiintyä uusia suomalaisia kansallishyveitä tulevaisuudessa. Vielä lopuksi haluaisitko jotenkin, Juha, tähän semmoiset loppukaneetit lausua? Se olisi aivan mahtavaa, jos meidän jotenkin vientivaltti olisi juurikin semmoinen niin kuin luova ongelmanratkaisukyky, niin mä tykkäisin itse kyllä identifioitua siihen kansaan hyvinkin paljon. Kriittisyys ja analyyttisyys, mä luulen, että jollain tasolla se ehkä jo liitetään suomalaisiin ja suomalaisuuteen maailmalla. Kyky argumentoida ja esiintyä, niissä varmasti on monella meistä tekemistä, riippuu päivästä, niin itse kullakin, itsellänikin. Mutta kaikki nämä on hyviä taitoja ja miksi näistä ei voisi rakentaa uutta kansallista brändiä? Mun mielestä tässä on jotain ihan hyvää ajatusta taustalla. Kyllä. Ja tämähän on aivan sellainen niin kuin Pandoran lipasta. Me voitaisiin jatkaa koko päivä tätä keskustelua ilman muuta ja tosi mielenkiintoista olisi avata pidemmälle. Aika alkaa loppua, mutta haluan vielä nostaa tuon Riikan näkökulman, että eurooppalaisilla alustoilla KV-projekteja tekevät opettajat huomioivat entistä paremmin tietoturvallisen toiminnan ja GDPR:n. Että tästä olen iloinen ja tämä on kyllä tullut komission niin kuin näkökulmasta myös erittäin vahvasti ja toki yhteiskunnassa laajasti tietysti ilman muuta, mutta tämä on niin kuin todella tärkeä asia ja yksi näkökulma myös tämä turvallisuus ja tietoturva näkökulma ja tietosuoja ja näin edelleen. Mutta nyt kello alkaa olla sen verran, että meillä on tässä mahtava kuva tuonne piirtynyt live-kuvittaja Lindan käsissä ja haluaisin kiittää Juhaa ja Maria ja teitä kaikkia osallistujia tästä kivasta sessiosta ja ajatusten vaihdosta. Toivottavasti te myös siellä ruudun takana saitte tästä niin kuin ajatuksia ja ideoita ja tähän iltapäivään sellaista niin kuin, syötettä, joka kantaa sitten eteenpäin. Ja tervetuloa, jos pohditte
Erasmus tai Euroopan solidaarisuusjoukkojen hankkeiden hakemista, niin loppuvuodesta pyörähtää uudet hakuinfot käyntiin ensi kevään hakukierroksille. Lisää varmasti digitaalisuudesta ja muistakin painopisteistä riittää keskustelua siellä. Tämä tällaisena tiiserinä nyt tässä vaiheessa. Mutta kiitoksia puolestani ja tässä on nyt semmoinen 10 minuutin tauko ja sitten ohjelma jatkuu siellä yhteisellä ohjelma-alustalla.